Seisovilta koirilta metsästetään pääasiassa metsä- ja peltokanalintuja. Koiran ja ohjaajan yhteistyön tulee olla metsästystilanteissa saumatonta. Tottelevaisuuskoulutus on koiralle välttämätön ennen metsästyksen aloittamista, eikä ensimmäisen linnun ampumisella ole kiirettä. Seisovan koiran tehtävänä on etsiä lintuja metsästäjän edestä ja sivuilta. Avoimessa maastossa metsästettäessä koiran haku voi olla laajaa. Peitteisessä maastossa koira hakee yleensä lähempänä metsästäjää. Kun koira haistaa linnun, sen tulee pyrkiä seisomaan sitä sopivalta etäisyydeltä. Liian kaukaa seisoessa lintu ottaa jalat alleen ja juoksee karkuun. Koiran tulee ajaa lintu lentoon vasta metsästäjän antaessa sille luvan. Linnun siivittäessä koiran tulee pysähtyä välittömästi, jolloin metsästäjä voi ampua turvallisesti. Koiran tulee noutaa metsästäjän pudottama saalis. Metsäkanalinnut nousevat usein lentoon jo metsästäjän saapuessa seisonnalle. Vanha metso voi juoksuttaa koiraa pitkiäkin matkoja. Peltopyy ja riekko kestävät seisontaa paremmin kuin aremmat metso ja teeri. Fasaanista on tullut yleinen harjoituslintu, jolla nuorille koirille saadaan tarvittavia toistoja huonoinakin metsäkanalintuvuosina. Mannermaisilla kanakoirilla arvostetaan koiran kykyä tiedottaa ohjaajalleen sen löytämästä riistasta. Tällöin koira käy hakemassa metsästäjän seisonnalle. Englantilaisilta kanakoirilta tätä ominaisuutta ei vaadita. Seisovia koiria käytetään leipätyön lisäksi vesilinnustuksessa sekä pienpetojahdeissa. Metsäjänis, rusakko ja lehtokurppa ovat myös yleisiä saaliita.